ja turkulaiset kaivavat kiekon. Keopa katkoon Rasmus Heljanko. Heljanko hyökkäysalueelle tarjoilee loistavan syötön takakulmalle. On vähän valen laukaus siinä tilanteessa ja onko jälleen sitten tuttu tutkapari Mikko Perttu, joka kiekon sitten, ei vaan onko tällä kertaa kuitenkin sitten Heikkilä. Heikkilä siellä ainakin ensimmäisenä tuulettaa, pisti siinä kyllä. Ehkä tämän kauden komeimman syötön, näyttää siltä, että lähtee lataamaan laukauksen, mutta pistääkin syötön, niin on todella hieno syöttö. Rasmus Heljanko takakulmille ja Heikkilähän se maalin tekijä totta kai on yksi.